europarlamentaarikko Jussi Halla-aho, nyt on perjantai, kun me tehdään tätä ohjelmaa, ja nyt juuri sä oot sanonut, että sä et lähde eduskuntavaaleihin ehdokkaaksi, eli pysyt europarlamentissa, jossa oletkin itse asiassa onnistunut pääsemään juuri siihen valiokuntaan, joka oli hyvin haluttu valiokunta, jossa keskustellaan näistä teemoista, joilla sä oot tavallaan saanut kuuluisuuden ja ehkä näillä, joilla sä myös menit sinne europarlamenttiin, eli maahanmuutto ja monikulttuurisuuskysymykset. Kuinka sulle kävi näin hyvä säkä, että sä niin kuin ensimmäisen vuoden meppinä pääsit sinne? Oliko siinä kauhean suhaaminen? No ei siinä kova suhaaminen ollut. Meillä on mielestäni hyvä ryhmä, ECR. Meidät on otettu siellä erittäin hyvin vastaan. Meillä ei ole sellaista taakkaa kannettavana, jos näin voi sanoa, kun meillä on helposti suomalaisessa politiikassa, jossa meihin suhtautuminen on ollut usein aika nurjamielistä. Me esitimme omat toiveemme Sampon kanssa siitä, missä valiokunnissa haluamme istua ja minkälaiset teemat ovat meille keskeisiä, ja meidän toiveemme on otettu hyvin huomioon. Entäs se, kun te menitte ECR:ään, että vaihdoitte ryhmää? Muistaakseni säkin jossakin sanoit, jotenkin kommentoit, että tämä nyt ei ollut ehkä välttämättä aatteellisesti paras mahdollinen vaihtoehto, mutta että sä aiot kyllä pitää niin kuin pintas ja äänestää siten kuin muutenkin äänestäisit. Eikö sä jotain tämän tapasta sanonut jossakin vaiheessa, siinä alussa, kun sitä väännettiin? No nyt en ihan tarkkaan musta olen sanonut noin vai en. ECR, kuten monet muutkin ryhmät, on sisäisesti aika kirjava. Siellä on puolalaisia, kristillisiä, konservatiiveja, sitten siellä on Tanskan kansanpuolueen kaltaisia puolueita, jotka ovat hyvin samankaltaisia profiililtaan kuin perussuomalaiset, joille maahanmuutto on hyvin keskeinen kysymys. Sitten siellä on tämä saksalaisten vaihtoehto Saksalle -ryhmä, jolla toiminnan keskiössä ovat olleet euroalueen ongelmat, euron ongelmallisuus ja myös maahanmuuttokysymykset, varsinkin nyt viime aikoina, kun Saksassa on ollut mielenosoituksia islamisaatiota ja sen aiheuttamia ongelmia vastaan. Tietenkään silloin, kun siirryimme ECR:ään, niin emme vielä tienneet siitä, että mikä tämän ryhmän profiili tulee olemaan. Siellä on otettu mielestäni se rakentava asenne, että kaikista kysymyksistä ei voida saavuttaa ryhmäpäätöksiä tai yksimielisyyttä ryhmässä. Ja ymmärretään se, että kullekin delegaatiolle, eli kullekin tietystä maasta tulevalle joukolle erilaiset kysymykset saattaa olla omalle äänestäjäkunnalle tärkeitä. Ja ei ryhmäkuria kovin suurta ole. No ryhmäkurista ei ole ollut toistaiseksi minkäänlaisia jälkiä. Siellä tietenkin pyritään aina siihen, että ryhmällä olisi kanta, koska se parantaa meidän neuvottelu- ja vaikutusmahdollisuuksia suhteessa muihin ryhmiin, mutta ymmärretään toki se, että eihän mikään ryhmä voi ryhtyä ajamaan sellaista politiikkaa, joka on ristiriidassa sen kanssa, mitä tämän kyseisen puolueen äänestäjät haluavat kotimaassa. Sä oot nyt tässä valiokunnassa, jossa puhutaan kansalaisoikeuksista ja sisäasioista. Ja se on tosiaan kansalaisvapauksien ja sisäisen turvallisuuden valiokunta, ja niin kuin arvata saattaa, niin valiokunta on hyvin jakautunut niihin, jotka korostavat sisäistä turvallisuutta ja niihin, jotka korostavat niin sanottuja kansalaisvapauksia. Ja näiden välillä pyritään löytämään tasapainoa niin, että pystyttäisiin tehokkaasti puuttumaan erilaisiin turvallisuusuhkiin, vaarantamatta kuitenkaan esimerkiksi yksityisyyden suojaa tai muita perusoikeuksiksi katsottuja oikeuksia. Monet ovat luonnehtineet LIBEä, tätä valiokuntaa, europarlamentin taistelutantereeksi. Sinne hakeutuu ihan näiden teemojen vuoksi usein hyvin äänekkäitä ihmisiä, ja voimasuhteet muuttuivat sikäli edellisissä eurovaaleissa, että aiemmin tällainen punavihreä laitama on hyvin voimakkaasti dominoinut sitä valiokuntaa. Perinteiset konservatiivit ovat yleensä olleet ihan hiljaa, ja sitten vihreät ja vasemmisto ovat vetäneet hyvin liberaalia ja maahanmuuttomyönteistä linjaa siellä. Nyt siellä on tilanne sikäli muuttunut, että me olemme siellä, ja sitten siellä on EFDD, joka on myös varsin maahanmuuttokriittinen suurimmaksi osaksi, ja sitten ovat nämä sitoutumattomat kansallismieliset ryhmät, kuten Ranskan kansallinen rintama, Itävallan vapauspuolue ja Hollannin vapauspuolue. Että nyt siellä ehkä keskustelu on jonkin verran monipuolisempaa kuin aiemmin. Mutta kumpis puoli siellä on nyt siis voitolla? No, sanoit äsken, että se vähän kyllä niin kuin elää. On vaikea arvioida täsmällisiä voimasuhteita, koska
vähemmistö voi olla niin äänekäs, että se alkaa näyttää enemmistöltä. Äänestyksissä? No äänestyksissä kyllä minä uskoisin, että siellä kuitenkin sellainen peruskonservatiivinen ja jollain tavalla täysjärkinen suhtautuminen on enemmistössä, mutta se on tietysti aika lailla asiakohtaista. Eli sä niin kun näitä voisi päätellä, olet itse sitä mieltä, että sä oot itse voitolla tai siellä voittajan puolella, että sä et ole oppositiossa siellä. Jos sä sanot, että siellä on, niin kuin, eikö ihmiset yleensä sano näin? Keskustelussa olen varmasti oppositiossa. Siinähän käy helposti niin tällaisissa tunteita herättävissä ja aika arkaluontoisissa kysymyksissä, että jos joku vetää oikein liberaalia ja trendikästä linjaa, niin vaikka muut eivät olisi varsinaisesti samaa mieltä, niin on kuitenkin liian epämukavaa ryhtyä sanomaan vastaan. Ja tämä on juuri sen perinteisten konservatiivien ongelma sekä europarlamentissa että Suomessa. Että vaikka ihmiset sinänsä, heillä on ihan järkeviä mielipiteitä, niin on kuitenkin paljon mukavampaa olla hiljaa ja luovuttaa se niin kuin ilmatilan hallinta sille hyvin liberaalille linjalle. Mutta sitten äänestyksissä se näyttäytyy sitten vai toisena kuitenkin? No se riippuu täysin asiasta. En pysty mitään yksiselitteistä vastausta nyt antamaan siihen. Mitkä siellä on ollut nyt ne suurimmat kiistakysymykset tässä sun kaudellas? No siellä on suurimpia asiakokonaisuuksia on nyt ollut matkustajatietorekisterit, siis liittyen lentomatkustamiseen, tietojen vaihtoon, terrorismin torjuntaan. Sitten Välimeren tilanne on jatkuvasti esillä, siis tämä siirtolaisvyöry ja siirtolaispaine Välimeren eteläpuolelta, miten siihen pitäisi reagoida. Yhteinen turvapaikkapolitiikka, joka on tekeillä, taakanjakomekanismit, joita komissio on tällä hetkellä puuhaamassa, joiden yksityiskohtia me emme vielä tiedä. Mutta asiasta vastaava komissaari ilmoitti nyt muun muassa tällä viikolla täysistunnossa, että heillä työryhmä pohtii nyt tällaista taakanjakoavainta, joka tarkoittaa sitä, että luodaan ne kriteerit, joiden nojalla yksittäisiin jäsenmaihin voitaisiin ylhäältä annetulla päätöksillä ohjata maahanmuuttajia, jotta maahanmuuttajat eivät kasaantuisi niin voimakkaasti muutamiin jäsenmaihin. Ja se tarkoittaisi mitä esimerkiksi Suomen kannalta? No se, mistä aiemmin on ollut puhetta, on, että jäsenmaalle asetettuihin vastaanotto- tai jälleenasutusvelvoitteisiin niihin vaikuttavia kriteereitä olisivat muun muassa väestötiheys, väkiluku, bruttokansantuote ja aiemmin vastaanotetut maahanmuuttajat. Ja tästä on aika helppo nähdä se, että Suomi olisi se, joka häviäisi varmasti kaikkein eniten. Tarkoitat siis, että meille tulisi eniten pakolaisia? Niin varmasti suhteellisesti se nimenomaan lisäisi painetta Suomen kaltaisia maita kohtaan, koska meillä on... Tai siis maahanmuuttajia, niin. Niin puhutaan nyt turvapaikanhakijoista, koska niistä on kysymys. Siis kysehän on tietenkin ennen kaikkea köyhyyttä pakenevista ihmisistä, jotka hakevat turvapaikkaa siksi, että muita kanavia ei tällä hetkellä Eurooppaan juurikaan ole. Ja onneksi ei olekaan, ei niitä pidäkään luoda, koska ei Euroopalla ole varaa tällaiseen muuttoliikkeeseen. Mutta että jos Suomi ei pidä tässä tiukasti puoliaan sekä neuvoston puolella että parlamentin puolella, niin helposti päädytään siihen tilanteeseen, että Suomella ei välttämättä enää ole sanottavaa siihen, että kuinka paljon tänne tulee ihmisiä ja mistä. Mutta eikö tästä ole puhuttu siis vuosikausia, että tämä pitäisi jakaa, ja aina se on jotenkin torpattu, että siellä on sellaisia maita, jotka ei halua tätä. Oletko sitä mieltä, että se valtatilanne on muuttumassa, että tämä voikin yhtäkkiä tapahtua tätä? Siellä on paine kasvamassa nyt varsin suureksi, koska tilanne alkaa olla kestämätön, varsinkin Ruotsissa. Eikö ruotsalaisethan halua turvapaikanhakijoita? Yleinen vaikutelma ihmisillä tuolla tuntuu olevan, että ruotsalaiset ovat ajautuneet jonkinlaiseen psykoosiin tämän maahanmuuton kanssa. Että siellä on budjetoitu seuraavien 4 vuoden ajalle pelkästään uusien tulijoiden vastaanottoon ja kotouttamiseen 16 miljardia euroa. Ja jos maa ottaa 4 vuodessa vastaan yli 500 000 turvapaikanhakijaa ja heidän perheenjäsentään, niin tämä tarkoittaa aivan käsittämätöntä demografista, siis väestön rakennetta koskevaa muutosta Ruotsissa, jolla on lähtemättömät vaikutukset. Ja Saksassa on tietysti paljon suurempi väkiluku. Saksahan ottaa kaikkein eniten vastaan absoluuttisissa luvuissa turvapaikanhakijoita. Sitten on Hollanti, Belgia, Britannia, Ranska. Nämä ovat hyvin vaikutusvaltaisia maita Euroopassa ja kyllä siellä aletaan tietysti katsella vähän karsaasti sitä, jos mukana on niin sanotusti vapaamatkustajia kuten Suomi. Mutta kyllä minun mielestäni on erittäin tärkeää se, että ongelmaa ei yritetä ratkaista levittämällä sitä kaikkialle, vaan pikemminkin, että Suomen omaksuma
kohtuullisen varovainen linja tässä saisi laajempaakin kannatusta Euroopassa. Että me emme voi tällaisella maahanmuuttopolitiikalla ratkaista köyhyysongelmaa Afrikassa. Muuttoliikkeen takana on elintasokuilu ja Afrikan köyhyyttä pitää yllä väestöräjähdys. Europarlamentaarikko Jussi Halla-aho, no miten sitten, jos ajatellaan sitä taakanjakomallia ihan matemaattisesti, niin sähän olet itse sanonut, että olisi parempi, tai kirjoittanut jossakin, että olisi parempi, että näitä ihmisiä autettaisiin siinä lähtömaiden lähellä. Ja joku on sanonut näin, että voisi olla hyvä luoda sellainen idea, että tässä olisi esimerkiksi alueita, joihin otettaisiin siitä lähialueelta turvapaikanhakijoita. Sitten näitä maita ehkä tuettaisiin niin, että he pystyisivät kouluttamaan nämä turvapaikanhakijat, ja jolloin kehitysapu ja niin kotouttamisrahat ja muut voitaisiin antaa sinne, jolloin ne niin kuin ehkä olisi tehokkaammin käytettävissä tasaisemmin eri ihmisille. Eikö tämän tapaisia ideoita enää välillä ole? Oliko tämä se sun ideas vai mikä sun idea? Meillä monesti puhutaan, ihan aiheellisesti huomautetaan, että kriisialueiden lähellä olevat maat ottavat vastaan valtavan enemmistön kaikista pakolaisista. Esimerkiksi Turkki ottaa vastaan valtavasti turvapaikanhakijoita ja pakolaisia Syyriasta. Tämä on ihan totta, mutta se satsaus, jonka Turkki tekee yksittäiseen turvapaikanhakijaan, on mikroskooppinen verrattuna siihen, mitä saman turvapaikanhakijan asuttaminen ja ylläpitäminen täällä maksaa. Eli pakolaisten siirtäminen kriisialueelta Pohjois-Eurooppaan ensinnäkin auttaa erittäin pientä määrää pakolaisista, ja se syö resursseja paljon tehokkaammalta auttamistoiminnalta. Kyllä minun mielestäni Euroopalla on tietynlainen vastuu tässä, ihan yleisinhimillinen vastuu, mutta sitä vastuuta ei minun mielestäni pitäisi harjoittaa tällä tavalla. Tässä on kyse ennen kaikkea siitä, että me ostamme itsellemme hyvää omaa tuntoa ottamalla tänne varsin pienen määrän, siis kokonaisuuteen suhteutettuna varsin pienen määrän pakolaisia ja turvapaikanhakijoita, kun suurin osa joka tapauksessa jää erittäin alkeellisiin oloihin leireille, kriisialueille tai kriisialueiden välittömään läheisyyteen. Minun mielestäni se on se paikka, mihin rahalliset satsaukset pitäisi tehdä. Ja toinen asia on se, että lähtökohtana pitäisi olla se, että pakolaisuus on tilapäistä ja että ihmiset palaavat koteihinsa heti, kun olosuhteet sen sallivat. Millainen se systeemi sitten pitäisi olla sun mielestä? Mikä se olisi tehokkain tapa auttaa, kun sä sanoit, että kuitenkin, että kyllä ei me voida niin olla sitä mieltä, että ei millään lailla koske meitä. Millaisia ajatuksia siellä EU:ssa teidänkin valiokunnassanne on? Että siellähän on varmaan kaikenlaisia ajatuksia, miten tämä pitäisi hoitaa. Kyllä, siellä on hyvin kriittisiä ajatuksia, joita itse olen siellä esittänyt. Se ajatus, joka vastapuolella yleensä on se, että pitää vähentää laitonta maahantuloa lisäämällä laillisia mahdollisuuksia tulla Eurooppaan. Mutta eihän tämä ratkaise mitään ongelmaa, koska maahanmuuttoa rajoitetaan juuri sen takia, että Euroopalla ei ole varaa ottaa tänne massiivisissa mitoissa vastaan ihmisiä, jotka eivät käytännössä kotoudu esimerkiksi työmarkkinoille. Ja nämä ihmiset ovat eurooppalaisen julkisen talouden kannalta ja yhteiskuntarauhan kannalta aivan yhtä ongelmallisia, tulivat he tänne laillisesti tai laittomasti. Ja niin paljon ei laillisia kanavia voida avata, että se paine myös laittomaan maahanmuuttoon oleellisesti vähenisi, kun meillä ei ole varaa siihen muuttoliikkeeseen. Mutta miten sä ajattelet, että se pitäisi? No Välimerestä puhutaan usein, että siitä on tullut hautausmaa, mutta sanoisin pikemminkin, että siitä on tullut jonkinlainen kiirastuli. Että se on vaikeaa ja vaarallista ylittää, mutta sitten kun ihminen ylittää sen ja pääsee Eurooppaan, niin hänellä on erittäin hyvät mahdollisuudet saada oleskelulupa, täytti hän pakolaisen kriteereitä tai ei. Ja sen jälkeen oikeus perheen yhdistämiseen ja elintaso, josta hän on voinut nähdä vain unta lähtömaassaan. Eli vaikka Välimeren ylittäminen on vaarallista, niin se houkutus yrittää on joka tapauksessa erittäin suuri. Ja Euroopalla on ongelmana tällainen hyvin skitsofreeninen maahanmuuttopolitiikka, että tänne tuleminen on vaikeaa, mutta kun tänne kerran pääsee, niin täältä ei yleensä joudu pois. Meidän pitäisi tehostaa ensinnäkin palautuskäytäntöjä. Jos ihminen ei täytä turvapaikkakriteereitä, niin hänet pitäisi poistaa Euroopasta, palauttaa takaisin sinne, mistä hän on tullut. Ja tämä koskee suurinta osaa turvapaikanhakijoista.
Mutta sä et vieläkään vastaa siihen, että miten se pitäisi tehdä, miten tämä asia pitäisi hoitaa siis, että miten ne on ne potentiaaliset ratkaisut. Kyllä minä yritän kaiken Anteeksi, aikaa. Saavut sinne, mä vaan keskeytän sinua. Yritän kaiken aikaa vastata, mutta kun tämä kysymys ei ole mitenkään yksinkertainen, se vaatii pitkää ja eri näkökohdat huomioivaa vastausta. Meidän pitää tiukentaa eurooppalaista turvapaikkapolitiikkaa ja perheenyhdistämiskäytäntöjä tuntuvasti niin, että minun näkökulmastani epäterveet houkuttimet elintasosiirtolaisuudelle vähenisivät. Koska tosiasia on se, että suurin osa Eurooppaan pyrkivistä kolmannen maailman siirtolaisista ei pakene akuutteja kriisejä tai poliittista vainoa, vaan he pakenevat köyhyyttä. Mikä on täysin ymmärrettävää, mutta kun ottaa huomioon sen, mikä on ollut kotoutumisen onnistuminen tähän asti, niin Euroopalla ei yksinkertaisesti ole varaa tällaiseen muuttoliikkeeseen pitkän päälle. Etenkin kun ottaa huomioon sen, että nämä tulijat käytännössä keskittyvät 4 tai 5 EUn jäsenmaahan. Sen takia me tarvitsemme tiukempaa ulkomaalaispolitiikkaa, emme lisää laillisia kanavia Eurooppaan. Sitten meidän pitää puuttua siirtolaisuuden syihin. Meidän pitää panostaa pakolaisten vastaanottoresursseihin niissä maissa, jotka käytännössä ottavat vastaan suurimman osan pakolaisista, eli kriisialueiden naapurimaat, esimerkiksi Turkki. Meidän pitää auttaa näitä maita, jotta ne pystyvät järjestämään inhimilliset olosuhteet sille valtavalle määrälle ihmisiä, jotka joka tapauksessa jäävät näihin maihin, jotta siellä ei ihmisten tarvitse kärsiä nälkää ja kylmää. Ja lähtökohta pitää olla se, että kun kriisi on ohi tai olosuhteet sen sallivat, niin pakolaiset palaavat kotiseudulleen niin, että pakolaisuudesta ei tule tavallaan siirtolaisuuden väylä. Et pitää siirtyä niin kuin pakolaispolitiikassa tällaisesta nykyisestä anekaupasta, jossa me ostamme itsellemme hyvän omantunnon ottamalla pienen määrän pakolaisia vastaan jättämällä muut sinne leireille alkeellisiin olosuhteisiin. Niin pitää pyrkiä kustannustehokkuuteen, vaikka on helppo jeesustella sillä, että ei saa mitata ihmisten perusoikeuksia tai ihmisarvoa rahalla, niin jos nämä oikeudet tarkoittavat materiaalisia oikeuksia, jotka tuotetaan rahalla, niin silloin niille on pakko laskea hinta ja on pakko pohtia sitä, että miten me saamme investoinneille parhaan mahdollisen niin sanotusti tuoton, eli pystymme auttamaan mahdollisimman montaa ihmistä sillä rahalla, joka meillä on käytettävissä. Onko tämä sun malli? Ei tämä mitenkään minun oma mallini ole. Kyllähän tämmöistä ajattelua on hyvin laajasti Euroopassa. No miten sä oot mieltä siitä, että kummassa paikassa EU-maahanmuuttopolitiikkaan, mikäli se Suomiakin koskee, pystyy vaikuttamaan enemmän siellä europarlamentissa vai Suomen eduskunnassa? No äkkiä katsottunahan näyttää siltä, että europarlamentti on yksittäisen MEPin kannalta täysin mahdoton paikka. Siellä on 750 ihmistä ja asiakokonaisuuksien määrä on aivan valtava. Mutta tavallaan juuri nämä mittasuhteet pakottavat jokaisen MEPin erikoistumaan aika kapealle lohkolle, koska kaikkeen ei kuitenkaan voi perehtyä eikä paneutua. Minun mielestäni se on keskusteluympäristönä rakentavampi kuin eduskunta. Oma kokemukseni 3 vuoden ajalta on se, että eduskuntakeskustelu on varsin ritualistista. Kun meillä on hallitusohjelma ja hallitus, jokainen hallituspuolueen kansanedustaja on sidottu äänestämään kyllä kaikille, mitä hallitus esittää. Opposition ainoa tehtävä on yrittää kaataa hallitus, missä se ei koskaan onnistu. Että tulee monesti sellainen turhautunut olo, että sillä mitä sanotaan ei ole mitään merkitystä, koska kaikki on jo lyöty lukkoon silloin, kun hallitusohjelma on hyväksytty. Meillä ei ole tämmöistä asetelmaa europarlamentissa. Huomaat, miten hyvin olen kotoutunut, sanon, että meillä europarlamentissa. Koska siellä koko parlamentti kokee tietyllä tavalla olevansa oppositiossa kaikkea vastaan, komissiota vastaan ja neuvostoa vastaan, koska parlamentilla on tarve korostaa omaa itsenäistä rooliaan päätöksenteossa. Niin se jonkin verran vapauttaa sitä tunnelmaa ja siellä, vaikka tietenkään ei pidä kuvitella, että yksittäinen meppi pystyisi siellä hirveän paljon tekemään, niin luulen, että yksittäisissä asioissa yksittäisen mepin vaikutusmahdollisuudet ovat siellä paremmat kuin Suomen eduskunnassa. Miten sitten siellä EU-tasolla, että jos siellä alkaa nyt hirveä kisailu tästä taakanjaosta, niin miten sä oletat, että tuleeko siellä sitten maahanmuuttokriittisten rivit hajoamaan, kun siellä nämä, jotka on jo mielestään suhteessa kantaneet kovasti taakkaa, niin hurraa, että voidaan, että hajoako silloin. Niin. Se on erittäin hyvä kysymys. Mä oon itse asiassa huolestunut tuosta ihan samasta asiasta. Että siellähän on ruotsidemokraateilla myös 2 meppiä, kuten meilläkin, ja vaikka olemme itse asiasta
siellä hyvin samalla linjalla, niin siinä tietysti huomaa sen kansallisen intressin eroavaisuuden, että ruotsalaisten kannalta olisi hyvä, että kaikki muut velvoitettaisiin ottamaan vastaan enemmän siirtolaisia, jotta se paine ei kasautuisi niin voimakkaasti Ruotsiin. Mutta me olemme kuitenkin sitä mieltä, että Ruotsi on tavallaan itse synnyttänyt tämän ongelman ja näin ollen vastuun jakaminen muille olisi vähän kohtuutonta, että Ruotsin pitäisi itse korjata omaa kestämätöntä ja vastuutonta maahanmuuttopolitiikkaansa sen sijaan, että se yrittää sysätä osan omista ongelmistaan muiden kannettavaksi. Europarlamentaarikko Jussi Halla-aho. No miten sitten, silloin kun näitä ryhmiä muodostettiin, niin siinähän oli aikamoista tohinaa, että kuka ei halua olla Marine Le Penin kanssa ja kuka ei halua olla Geert Wildersin kanssa ja kuka ei halua olla perussuomalaisten kanssa. Miten sä sen näet, kun sä katsot maahanmuuttokriittistä porukkaa europarlamentissa, kaikilla on omat tapansa olla, ja mistä sä vetäisit sen rajan, että kenen kanssa sä et ole nyt niin kuin samaa linjaa, että joka puhuu siis sillä soundilla, että sä et tykkää siitä enää? No, Euroopan parlamentti on yleisesti ottaen aika paljon kirjavampi ja värikkäämpi paikka kuin eduskunta. Siellä saa kyllä seistä päällään ennen kuin kukaan kiinnittää huomiota. Siellä kuulee mitä ihmeellisimpiä puheenvuoroja, mitä oudoimmista asioista. Että tavallaan siellä ei ehkä niin helposti pysty järkyttämään ja pöyristyttämään ketään kuin Suomen eduskunnassa, jossa varsin pienistäkin asioista nousee aina kohu. En minä nyt oikein... Onko susta niin kuin Marine Le Pen ihan ok mielipiteiltään, onko Geert Wilders, joita pidettiin nyt kuitenkin tämmöisinä, ja sitten se Saksan puolue, jota pidettiin natsipuolueena, niin mitä se on? Kannattaa ajatella ehkä asiaa niin päin, että jos Marine Le Penia kannattaa 25% ranskalaisista, niin onko mahdollista, että 1/4 ranskalaisista äänioikeutetuista on natseja? Ei ole. Kyllä Marine Le Pen vastaa kysyntään, joka on olemassa. Ihmisillä on ihan oikeita huolia siitä, mihin ranskalainen yhteiskunta on menossa. Jos kukaan voi niitä asioita ota vakavasti ja tuo tapetille, niin silloin se kannatus kanavoituu Marine Le Penille. Olemme monista asioista, varsinkin ulkopolitiikkaan liittyen, hyvin eri linjoilla kuin Ranskan kansallinen rintama. En nyt ole maahanmuuttokysymyksissä havainnut, että meillä mitään suuria linjaristiriitoja heidän kanssaan olisi. Mikä tilanne se ulkopolitiikka? Ukrainan tilanne, Venäjään kohdistuvat pakotteet, miten asiaan pitäisi suhtautua, niin siinä pidän harmillisena, että Ranskan kansallinen rintama ja eräät muut niin sanotusti äärioikeistolaiset puolueet ovat omaksuneet hyvin Putinia myötäilevän linjan kuka mistäkin syystä. Ja koska se asia on ollut niin voimakkaasti esillä, niin se on ehkä dominoinut näiden puolueiden toimintaa Euroopan parlamentissa. Että ne tuntuvat käyttävän Putinin tukemiseen ja ymmärtämiseen paljon enemmän energiaa kuin maahanmuuttopolitiikan käsittelyyn. Entäs Geert Wilders? No Wilders ei istu Euroopan parlamentissa, mutta hänen puolueensa... No, heistä minulla ei niin paljon ole kokemuksia. Ja siellä heillä on tietysti paljon pienempi ryhmä siellä, mutta kyllä minä itse arvostan sitä hyvin epäkiitollista työtä, mitä Geert Wilders on Hollannissa tehnyt. Hän on useimpien muiden maahanmuuttokriittisten poliitikkojen tavoin huomattavasti mainettaan parempi ihminen, ja samoin hänen puolueensa. Et sä et pelkää siis tämmöistä natsismiaatteen leviämistä? No, mun nähdäkseni natsismi kuoli valtavirta-aatteena tai merkittävänä aatteena vuonna 1945. Ei ole haudastaan noussut sen jälkeen muuten kuin ehkä jossain täysin merkityksettömissä mittasuhteissa, skinipiireissä. Mun mielestä on jotenkin natsismin uhrien, kansallissosialismin uhrien halveksuntaa ja vähättelyä se, että miten herkästi natsileimaa lyödään poliittisille liikkeelle, jotka eivät ole natsistisia. Mikä susta on se tavallaan se, niin kuin se raja, että milloin se alkaa se natsismi sitten? Mihin se menee se kohta? Jos on maahanmuuttokriittinen, jolloin helposti sitten maahanmuuttajia ruvetaan niin kuin ryhmänä käsittelemään. Sä oot kyllä itse sanonut, että maahanmuuttajat eivät ole yhteinen ryhmä. Turvapaikanhakijoita ehkä ryhmänä ruvetaan jollain lailla pitämään hyvin epätoivottavina. Mikä susta on se vaarallinen niin kuin kohta, minkä yli ei saa mennä? No miten nyt sitten, mä en oikein ymmärrä tätä puheenaihetta, että minun suhtautumistapani maahanmuuttoon on mielestäni hyvin pragmaattinen. Minun mielestäni meidän ei pidä harjoittaa sellaista politiikkaa maahanmuutossa, joka on haitallista suomalaiselle yhteiskunnalle.
Mitä on natsismi? No minulle tulee mieleen tietysti se, että tuhotaan epätoivottavia ihmisiä keskitysleireillä. Löytyykö jostain puolue, joka kannattaa tällaista? Enpä usko. No mitä sä sitten oot mieltä siitä, kun sanotaan, että Ruotsin nousu on osin seurausta siitä, että heillä on paljon maahanmuuttajia? Että tarkoitatko Ruotsin demokraattien nousua? Ei vaan, siis Ruotsin taloudellinen nousu. Se perustuu juuri siihen, että saadaan sitten nuoria työntekijöitä. Ja osinhan on sanottu näinkin, että mitä enemmän on työnhakijoita, niin sitä enemmän se kuitenkin vaikuttaa siihen, että palkkapaineet ei nouse, palkat pysyy kohtuullisena ja maa pysyy kilpailukykyisenä. No, meillä on nyt tällä hetkellä 300 000 työtöntä Suomessa, että miten paljon niitä pitää olla ennen kuin se rupeaa kasvattamaan kansantaloutta. Tuo on täysin järjetön ajatus, että lisäämällä työttömiä voidaan jollain tavalla kohentaa. Totta kai se polkee palkkoja, jos ihmisten on pakko ottaa vastaan mitä tahansa työtä millä hinnalla tahansa, mutta onko tämä sitten se yhteiskunta, mihin me haluamme mennä? Entäs tämä ikäkehitys, että jos väestö vanhenee? Niin se huoltosuhdeasiakin ymmärretään minun mielestäni vähän liian mustavalkoisesti ja yksioikoisesti. Eihän se ikääntyvien osuus väestöstä ole sinänsä ongelma. Ongelma on se, että työssäkäyvien osuus väestöstä pienenee. Mutta jos me siirrämme Eurooppaan ihmisiä, jotka eivät työllisty, vaan siirtyvät välittömästi julkisen sektorin elätettäväksi ja pysyvät siellä vuosikymmeniä tai jopa loppuelämänsä enemmän tai vähemmän, niin sehän heikentää huoltosuhdetta. Silloin työssä käyviin ja veroja maksaviin ihmisiin kohdistuu entistä suurempi rasite. Tietenkin maahanmuutto on hyvä asia, jos maahanmuuttajat työllistyvät ja luovat uutta yritteliäisyyttä ja toimeliaisuutta, mutta ei-työperäisen maahanmuuton osalta tämä ei valitettavasti ole asian laita. No entäs sitten tämä työvoiman vapaa liikkuminen EU-alueella? Miten sä sen näet sitten? Pitäisikö sitä sun mielestä rajoittaa jollain lailla? No se on kaksipiippunen asia. Meillähän käydään paljon keskustelua meidänkin ryhmässämme Europarlamentissa siitä, että kun siellä on kaksi suurinta ryhmää, on britit ja puolalaiset, niin Puolan kannalta työvoiman vapaa liikkuvuus on hyvä asia. Puolalaisia on siirtynyt valtava määrä Britanniaan töihin. He lähettävät sieltä rahaa Puolaan. Tämä on Puolalle kaiken tavoin hyvä asia ja samalla osa työnhakijoista tavallaan poistuu Puolasta. Se on sieltä katsottuna myönteinen asia, mutta Britannian kannaltahan se on jossain määrin ehkä kielteinen asia, koska siellä taas sitten EUn sisäinen, jos rumasti sanoo halpatyövoima, kilpailee sitten Britannian omien kansalaisten kanssa niistä heikoimmin palkatuista töistä. Mutta onko se sitten ihan kategorisesti näin, koska esimerkiksi Virossa tässä ohjelmassa Märten Roos valtiovarainministeriöstä sanoi tässä viime keväänä, että komissio ei tarpeeksi ota huomioon niitä ongelmia, mitkä tästä työvoiman vapaasta liikkuvuudesta aiheutuu näille lähettäjämaille, että heiltä lähtee ammattitaitoinen väki muualle ja sitten paitsi että se lähtee muualle, jolloin se ei ole enää käytettävissä, niin sitten se tarkoittaa myös sitä, että sitten kun valtio yrittää teettää jotain töitä, niin palkkataso on hirveän kova, johon heille ei niin kuin lähtökohtaisesti ole varaa. Et ei niin kuin välttämättä ymmärretä sitä, että se on niille lähtömaillekin ongelma. Joo, tästä on kyllä myös puhuttu ja varsinkin Latvia on kärsinyt tästä ongelmasta, että sillä on hyvin suuri osuus työikäisestä väestöstä lähtenyt itsenäistymisen jälkeen muualle Eurooppaan ja varsinkin EU-jäsenyyden toteutumisen jälkeen. Se aiheuttaa aika kauaskantoisia ongelmia juuri mainitsemastasi näkökulmasta. Britanniassa on ehkä tämä Britannian itsenäisyyspuolue UKIP on liikaa painottanut retoriikassaan tätä puolalaista putkimiestä. Et sillä on helppo kerätä pisteitä, mutta ehkä se ei ole kuitenkaan Britannian suurin ongelma, koska on myös näyttöä siitä, että ne työt, joita puolalaiset tekevät, niin ei niihin ole saatu työvoimaa kotimaasta. Mutta eikö se ole palkkakysymys yleensä? On se varmaan. Jos se palkka laskee niin kun tietyn tarjonnan myötä, niin sillä ei tavallaan elä, jos ei ratkaise sitä hommaa niin, että menee sitten Puolaan aina elävällä sillä rahalla. Kyllä, siitä syntyy juuri kierre, ja näinhän se on Suomessakin, että meillä on paljon virolaista työvoimaa, varsinkin rakennusalalla, ja eihän siinä ole mitään pahaa, mutta siinä ei ole niin kuin moraalisesti mitään pahaa, että virolaiset tulevat Suomeen tekemään töitä. Mutta se tavallaan sitten luo semmoisen kierteen, että se pitää palkkatason hyvin matalana, niin matalana, että Suomessa asuva perheellinen ihminen ei pysty elämään ja asumaan sillä rahalla. Ja vaikka täällä työskentelevä virolainen, joka on nimellisesti kirjoilla täällä, vaikka hän maksaa veronsa ihan asianmukaisesti ja kaikki muut maksut Suomeen, niin se kokonaisvaikutus on kuitenkin Suomen kannalta negatiivinen, koska se raha kulutetaan kotona Virossa. Se lähetetään perheelle
minkä lisäksi perheenjäsenet ovat oikeutettuja niihin samoihin perhe-etuisuuksiin kuin Suomessakin asuvat ihmiset. Tämä on se ongelma, että tämä niin kuin nettovaikutus suomalaiselle yhteiskunnalle saattaa kuitenkin olla kielteinen. Mikä se on se ylipäänsä se tunnelma EU-ssa sen työvoiman vapaan liikkuvuuden suhteen? Että sä sanoit äsken, että ongelmia on ja että ne kyllä tiedostetaan, että niistä on jäsenvaltioillekin ongelmia tästä työvoiman vapaasta liikkuvuudesta. Mutta että näet sä, että tämä huoli on tämmöinen niin kuin nouseva trendi vai onko se niin kuin laskeva trendi tai tullaanko tälle työvoiman vapaalle liikkuvuudelle tekemään jotakin säännöksiä tai tullaanko sen suhteen peruuttamaan? Että sehän on ollut kuitenkin tämmöinen komission lempilapsi. Kyllä. Sekä ihmisten vapaa liikkuvuus yleensä että työvoiman vapaa liikkuvuus ovat, kyllä monessa puheenvuorossa on korostettu sitä, että ne ovat EUn kaikkein pyhimpiä arvoja. No itse en kyllä näe, että ne olisivat ihan kaikkein pyhimpiä arvoja. Kyllä EUssa tehdään paljon järkevämpääkin yhteistyötä monilla eri sektoreilla. Minun mielestäni kaikkia osa-alueita pitäisi arvioida, että ovatko niiden vaikutukset EUn jäsenmaille kielteisiä vai myönteisiä ja missä suhteessa. Me emme ole oikein keskustelussa vielä päässeet siihen, että arvioitaisiin, onko tästä hyötyä, koska siitä on tullut sellainen pyhä lehmä federalismin kannattajille, että mikään ei ole niin tärkeää kuin vapaa liikkuvuus. Sä oot Suomessa aika kova kuuluisuus tällä hetkellä. Onko se siellä jo EUsta kuuluisuus vai onko tämmöinen nouseva trendi vai oletko se siellä ihan rivimeppi? Kyllä, mä tietenkin olen varmaan rivimeppi, mutta sekä hyvässä että pahassa, että en ole kokenut sellaista negatiivista suhtautumista. Eikä siellä Suomessa kovasti peloteltiin ennen eurovaaleja, että perussuomalaiset pilaavat Suomen maineen ja me emme kelpaa mihinkään ryhmään, niin meihin suhtaudutaan siellä niin kuin normaaleihin ihmisiin. Ja tosiaan niin kuin aiemmin sanoin, niin keskustelu on siellä paljon värikkäämpää kuin Suomessa ja vaikka meidän linjamme joidenkin suomalaisten mielestä on hirvittävän xenofobinen ja radikaali ja äärimmäinen, niin kyllä me aika kesyä porukkaa olemme siinä seurakunnassa. Europarlamentaarikko Jussi Halla-aho, miten kun sulla oli tämä oikeusjuttu, jonka sä hävisit ja sanottiin, että se tulee niin kuin haittaamaan sun uraas. Kävikö näin? Se onkin mielenkiintoista. Nyt viime päivinä kaikki ovat levitelleet näitä Je suis Charlie-kylttejä ja olleet kovasti sananvapauden asialla ja kaikki ovat olleet sitä mieltä, että nyt pitää päästä eroon tällaisista arkaisista pykälistä kuin Jumalan pilkka. Ja kyllä nämä samat ihmiset hihkuivat riemusta silloin, kun minut tuomittiin sen nojalla, että se on kovin. Oliko se nimenomaan Jumalan pilkan nojalla? Muun muassa sen nojalla sain tuomion, että kyllä siitäkin kovaa meteliä pidettiin, että kelpaako tämmöinen ihminen nyt mihinkään töihin ja nyt sitten ollaan sananvapauden asialla, kun se on muodikasta. No, tämä nyt oli sivujuonne. Ei tästä ole käyty minkäänlaista keskustelua. Että sen alun jälkeen? Alun jälkeen, että siellä kysyttiin, että mistä tästä oli kysymys ja kun tämä alkuperäinen blogikirjoitus käytiin läpi ryhmän puheenjohtajan kanssa, niin kyllä hän vähän silmät pyöreänä katseli, että tästäkö tuli Suomessa tuomio-oikeudessa, että hän luuli, että Suomessa on sananvapaus. Sanoko se ihan miten näin? Kyllä. Miten teillä on ryhmässä muslimijohtaja? Joo. Ja se on myös näin, että hänkin on sitä mieltä, että ihan ok. Hän on lukenut sun blogikirjoituksessa. Joo, hän on lukenut sen kyllä. Ja siinä sun valiokunnassa on paitsi se kansalaisoikeudet, niin myös se turvallisuusosio. Millainen keskustelu siellä nyt on syntynyt tästä Pariisin terroriteosta, tai tästä terroriaallosta, että nyt tuntuu, että näitä on vähän siellä sun täällä? Varmasti tämä Pariisin tapaus innoitti muita vastaavalla tavalla ajattelevia uskonsotureita, ja tämä jatkuu nyt jonkun aikaa, tämä terroristi-iskujen aalto ympäri Eurooppaa. Tätä aihetta ei ole niin kuin sisällöllisesti vielä ehditty juurikaan käsitellä valiokunnassa. Tähän asti niin kuin on paljon puhuttu näistä Syyriasta palaavista taistelijoista, että se on ehkä ollut se kaikkein lähimpänä oleva puheenaihe. Mitä siitä on sanottu siellä? Millaisia mielipiteitä siellä on? Että täällä on sanottu, toisinaan on sanottu, että jos Syyriasta palaa taistelija, niin häntä ei pidä päästää tänne. Toisinaan sanotaan, että kyllä nimenomaan pitää päästää. Miten teidän valiokunnassa on ne tunnelmat? No siellä on käyty periaatteessa samaa keskustelua siitä, että onko tämä ylipäätään maahanmuuttoon tai vähemmistöihin liittyvä ongelma vai onko tämä se liberaalisiipi siellä on korostanut sitä, että nämä ihmiset ovat eurooppalaisia, tämä on eurooppalainen ongelma. Sitten taas toinen puoli näkee, että tämä on nimenomaan maahanmuuttoon ja muslimivähemmistöön liittyvä ongelma. Miten sä luulet, että mitä tulee tapahtumaan, kun sä sanoit, että nyt tällä hetkellä, paitsi tietenkin europarlamenttivaaleissa maahanmuuttokriittinen porukka sai paljon ääniä, niin samallahan myös eri puolueet on ottanut tämmöisiä teemoja hyvin paljon esille.
Miten sä näet tämän kehityksen siinä mielessä ja minkälaisia sävyjä sieltä rupeaa nyt löytymään? Joo, täytyy myöntää se, että eivät nämä Euroopan maahanmuuttokriittiset puolueet aina ole niin kuin poliittiselta kulttuuriltaan ihan niin valtavirtaan iskeviä kuin ne voisivat olla, että monella ihmisillä on korkea kynnys äänestää niitä, vaikka he olisivat tästä asiasta ihan samaa mieltä. Täytyy katsoa kriittisesti myös omaa puoluetta, mutta myös kaikkia muita tämän linjan puolueita. Mutta ei meidän tarvitsekaan saavuttaa ehdotonta enemmistöä, vaan se tärkein vaikutusreitti on nimenomaan paineen luominen, voisi sanoa niin kuin perinteisiin konservatiivipuolueisiin. Ja näin minun mielestäni Suomessa ihan hyvin kävikin ennen edellisiä vaaleja, jolloin kaikki pelkäsivät perussuomalaisten nousua. Ja myös tällä vaalikaudella mä uskon kyllä, että perussuomalaisilla oli aika paljon jarruvaikutusta siihen kehitykseen, mikä meillä oli edellisen hallituksen aikana käynnissä maahanmuuttopolitiikan osalta. Ja mä toivon, että tällainen paine säilyisi myös muihin puolueisiin. Ja Britanniassa näin on varsinkin käynyt, koska siellä konservatiivit pelkäävät UKIPin kannatusta, niin he ovat joutuneet ottamaan hyvin tiukan linjan maahanmuuttokysymyksissä. Kuka teidän kovin vastapuoli on? Onko se vihreät poliittisessa väännössä? No varmasti se on ehkä vihreät ja vasemmistoliitto ja RKP ovat meistä kaikkien kauimpana sisällöllisesti, että yhteistyö esimerkiksi hallituksessa voisi olla näiden puolueiden kanssa hyvin vaikeaa tai yhteisymmärryksen löytäminen. Mutta on selviä merkkejä ollut kaikkien vaalien alla ja myös näiden eduskuntavaalien alla, että kokoomuksessa ja keskustassa herätään aina maahanmuuttokysymyksiin vaalien lähestyessä, koska siellä tietysti pelätään, että nimenomaan näiden kysymysten vuoksi tapahtuu vuotoa perussuomalaisiin, ja kyllähän sitä nyt selviä merkkejä on ollut tässä viime aikoina taas, että näin on käymässä. Europarlamentaarikko Jussi Halla-aho nyt vielä tuosta EUsta sen verran, että kun te menitte perussuomalaiset europarlamenttiin, niin tehän menitte tavallaan hyvin eurokriittisin teemoin. Mitä sun blogias lukee, niin et sä nyt ylipäänsä ole hirveän eurokriittinen kuitenkaan muuta kuin näissä tietyissä teemoissa. Missä se ne sun eurokriittisyyden rajat kulkee, että haluatko eurosta eroon, haluatko minkälaista kansallisvaltioiden ja EU-välistä työnjakoa? EU-keskustelussa on alusta lähtien ollut ongelmana se, että se on niin kuin monille ihmisille uskonnollinen kysymys, joko hyvässä tai pahassa. Meillä on se euroeliitti, jolle EU on ihan selkeästi uskonnollinen asia. Että ne on fundamentalisteja. Ne on EU-fundamentalisteja, mutta sitten on myös se toinen porukka, joka on kyllä myös edustettuna europarlamentissa monista maista, että EU itsessään on perkeleestä, siitä on päästävä eroon ja se on tuhottava. Itselläni ei ole tämmöistä suhtautumista Euroopan unioniin, vaan minun suhtautumiseni Euroopan unioniin riippuu siitä, mitä EU tekee. Otetaan vaikka esimerkkinä tämä aiemmin puheena ollut yhteinen turvapaikkapolitiikka. Se on huono asia, jos se on Suomen kansallisten etujen vastaista, jos se johtaa siihen, että me joudumme liberalisoimaan omaa politiikkaamme. Mutta jos Euroopan tasolla aletaan toteuttamaan tiukkaa politiikkaa, niin silloinhan meidän etumme on yhteinen turvapaikkapolitiikka. Et mä niin kuin yritän lähestyä kaikissa asioissa EUta niin kuin asioiden kautta. Että onko tästä hyötyä, onko tämä Suomen etujen mukaista vai eikö se ole? Mutta tästähän on monet valtiotieteilijät sanonut, että ei ole käsitettä Suomen etu. Että Suomen etu koostuu useista fraktioista ja puolueiden äänen kannattajista. Että tavallaan sitäkään sanaa ei voi hirveän hyvin käyttää. Voin sikäli käyttää, että minulla on oma käsitykseni siitä, mikä on Suomen etu. Jollain muulla on täysin toisenlainen käsitys. Mä yritän omassa politiikassani kyllä markkinoida hyvin selkeästi sitä, miten minä sen asian ymmärrän. Se on ihan totta, että ei puolueella ihan niin kuin yksiselitteistä vastausta ole esimerkiksi euroa koskeviin kysymyksiin. Omasta mielestäni Suomen pitäisi erota eurosta, koska se ei vastaa Suomen kansallista etua. Ei se vastaa minkään muunkaan maan kansallista etua. Se on epäonnistunut yhteisvaluutta. Mutta kyllä mä kuitenkin näen paljon tärkeämpänä kysymyksenä sen, että minkälaisilla keinoilla ollaan valmiita tekohengittämään euroa ja pitämään euroaluetta kasassa. Et siitäkin on tullut uskonnollinen kysymys, että euroalueen jakamattomuus ja hajoamattomuus on kaikkein korkein arvo EU:ssa. Ollaan valmiita maksamaan mitä hyvänsä, ollaan valmiita ajamaan Kreikassa tavalliset ihmiset päättymättömään ahdinkoon, jotta saadaan Kreikka pidettyä eurossa, jotta säilytettäisiin omat kasvot EU:ssa, niin en mä tämmöistä kannata. Oletko se sitä mieltä, että Kreikan pitäisi erota eurosta, ottaa drakma ja mahdollisesti halutessaan ehkä joskus palata takaisin euroon, tai sitten ei palata? Niin, no Kreikka olisi tietysti, sitä olisi koskaan pitänyt päästää euroon.
sitä ei tarkkaan ottaen olisi koskaan pitänyt päästä Euroopan unioniin, koska se ei täytä jäsenyyskriteereitä. Kyllähän tämä tiedettiin silloin, kun Kreikka liittyi Euroopan unioniin, että se ei täytä jäsenyyskriteereitä, mutta se oli ennen kaikkea poliittinen ele tietysti Kreikan synkän menneisyyden takia, että haluttiin integroida se, mikä nyt saattoi olla ihan perusteltua, koska Euroopan unioni ei ollut, sen toimialue ei ollut silloin niin laaja kuin se on, tai Euroopan yhteisön, kun se on tänä päivänä. Sä sanoit, että sä haluaisit eroon eurosta. Miksi? Euroopan euro vie yhden keskeisen vientipoliittisen työkalun valitettavan monilta EUn jäsenmailta, muun muassa Suomelta. Devalvaation. Niin, devalvaation. Siitä on tullut Suomessa vähän sellainen peikko, koska sitä käytettiin kenties vähän liian löysästi vanhoina huonoina aikoina, mutta ei sitä pidä sinänsä väheksyä, että se kuitenkin sillä pystytään vaikeassa tilanteessa parantamaan vientiteollisuuden kilpailukykyä. Euro sopii tällä hetkellä Saksalle, koska siihen euroon kuuluu niin paljon Saksaa heikompia maita, mutta muille siitä on lähinnä haittaa. Ja niin, kyllä se tavallisen ihmisen elämää tietenkin, sitähän markkinoitiin sillä, että nyt ei tarvitse vaihtaa rahaa ja ihmisille tuli semmoinen mielikuva, että nyt on jotenkin mahdollisia asioita, jotka eivät ole ennen mahdollisia, että nyt voi lähteä Milanoon kampaajalle tai kahville, jos haluan, mutta en mä kuitenkaan pidä tavallisen kansalaisenkaan kannalta valuutan vaihtamista aivan niin suurena ongelmana, että siitä pitäisi olla valmiita maksamaan mitä hyvänsä. Mutta en mä toisaalta näe kuitenkaan euroa samalla tavalla kuin periaatteellisena mörkönä kuin jotkut ihmiset. Että mä yritän sitäkin niin kuin lähestyä sillä tavalla pragmaattisesti. Mutta haluaisit irti siitä kuitenkin jossain vaiheessa? Minun mielestäni euro pitäisi lakkauttaa, kyllä. Mites perussuomalaisissa ylipäänsä? Mitä sä luulet? No sanotaan, että eri poliitikot saavat erilaista palautetta, koska he saavat palautetta lähinnä omilta kannattajiltaan. Kyllä minulla semmoinen tuntuma on, että perussuomalaisessa aika laajasti ollaan sitä mieltä, että eurojäsenyys ei ole Suomen etujen mukaista, mutta on varmasti toisenlaisiakin mielipiteitä. Entäs parlamentissa? Parlamenttihan on kuitenkin tämmöinen pro-Eurooppa EU-osio, kaikkein vahvimmin sanotaan, ehkä jopa vahvemmin kuin komissio. On ehdottomasti. Ja europarlamentin kokoonpanoa vääristää vielä se, että kun eurovaaleissa äänestysprosentti on niin tavattoman matala ja siinä tapahtuu laadullinen vääristymä. Ne, jotka suhtautuvat hyvin myönteisesti unioniin, äänestävät eurovaaleissa. Ne, jotka eivät pidä Euroopan unionista, jättävät äänestämättä ja lopputulos on sitten se, että siellä on hyvin vahvasti pro-EU-henki. Miten sä näet sen, kun tuntuu siltä, että osa suomalaisista poliitikoista lähtee sinne europarlamenttiin just sen takia, että kun säkin sanoit, että Suomen eduskunta on niin sidottu sellainen eräänlainen nyrkki, että sitä ei nyt kerta kaikkiaan saa auki, että oppositiohallitus, että europarlamentissa pystyy puhumaan erilaisissa asioista ja siellä ehkä jopa keskustellaankin niin, että se johtaa johonkin, että näet sä sen kuitenkin europarlamentin merkityksen niin semmoisena, että se on niin kuin hyvä juttu, että on europarlamentti ja että se on ehkä vaikka sä puhutkin kansallisesta edusta, niin onko siellä niin kuin helpompi siis saada hyviä asioita läpi kuin kansallisesti? Voi olla, että siellä on helpompi saada hyviä asioita läpi, mutta toisaalta jos niitä asioita ei käsiteltäisi ollenkaan siellä, niin niistä voitaisiin puhua kansallisissa parlamenteissa. Mutta jos ei puhuta. Niin, minä vastustan Euroopan parlamentin vallan kasvattamista, koska vaikka sitä perustellaan demokratialla, niin todellisuudessahan se siirtää päätösvaltaa pienten maiden kansalaisilta isojen maiden kansalaisille. Näkyykö se siellä parlamentissakin? Onko ne maakohtaiset ryhmät niin merkitseviä? Kyllä, mä uskoisin, että niillä aika paljon merkitystä on, että kyllähän varmaan italialaiset puoluekantaan katsomatta kuitenkin tunnistavat tietyt Italian kansalliset intressit ja saksalaiset samoin. Että suomalaisia on mitättömän vähän Euroopassa ja kuitenkin Suomen olosuhteet on monessa suhteessa hyvin erikoislaatuiset, maantieteelliset, ilmastolliset, väestölliset olosuhteet, että monissa asioissa esimerkiksi elintarvikealaan, liikkumiseen, kuljetuksiin, energiaan liittyvissä kysymyksissä ei ole Suomen etujen mukaista, että näistä asioista pyritään päättämään Euroopan tasolla ja että kaikille säädetään semmoinen one fits all muotti. Se aiheuttaa Suomelle kohtuuttomia ongelmia. Ja Euroopan parlamentin vallankasvu pahentaa tilannetta, koska Suomen on kuitenkin helpompi vaikuttaa lainsäädäntöön neuvostossa. Näin sanoi europarlamentaarikko Jussi Halla-aho. Kiitos teille jälleen keskustelusta.